Jahas, rakas päiväkirja. Vuorossa on taas täysin samansisältöinen päivä, mitä tässä on nyt pari jo ollut. Toki sillä erotuksella, että nyt on saatu tankellinen sahattua ilman, että saha on temppuillut. Mikä on aika positiivinen juttu. Positiivinen juttu, ja oikein näen omaan silmään, niin tämähän se ei nyt liian vaativa ole, niin tämähän rupeaa näyttää jo niin kuin ihan harvennetulta metsältä. Siellä on en tiedä miten näkyy, siellä on mäntyjen latvoja ja ei niille nyt valtavasti ole tilaa, mutta niillä on kuitenkin tilaa. Ja tämmöisessä, onko tää nyt sitten niin kuin alaharvennus joltain virallisemmalta nimeltään, niin kai tässä se suuri ilo tulee siitä, että tänne maahan pääsee paistamaan aurinko, jolloin lämpöä on sitä kautta sitten enemmän saatavilla. Ilmeisesti silläkin joku merkitys on. Nyt tässä on tosiaan tää homma sillä mallilla, että täältä alkaa olla nyt jo se yli 20 metriä tonne tienlaitaan ja tännehän sitä pitäisi jatkaa. Täällä näkyy näitä mun raivaussahalla kaatamia riukuja. Sielläkin olisi ollut ihan noista polttopuukokosta, mutta se oli semmoista hommaa silloin. Täytyy tosta kuvion reunaan ihan tiheintä pusikkoa, ehkä aavistus. No toisaalta se suojaa ehkä tuulelta tätä, et en tiedä. En tiedä mitä tekis, mutta on täällä nämä männyt, jos ei muuta niin pituutta kasvanut mulla. 12 metriä oli ihan semmoista kuitupaksuista äsken tossa yhdessä minkä tein, ja ei noikaan tossa eessä seisovat töröt niin kauas siitä jää. Niistäkin toi keskimmäinen lähtee pois. Vähän tuulee. Viime yönä oli täällä päin semmonen myrsky, että tossa näkyy tänne ajaessani 5-6 puuta tai puun latvaa katkenneita latvoja ja kaatuneita puita. Ja sieltä oli jo joku, olisiko parissa kohti ollut, että oli joku käynyt jo sahaamassa, että ollut tielläkin, mutta oli raivattu pois ennen mun tuloa. Nytkin vielä jonkun verran tuulee, mutta ei nyt sillä, että se tähän mun touhuun mitään vaikuttaisi. Ei vaikuta mitään. En mä tiedä. Nyt täytyy sanoa, että aika vähän on kerrottavaa tähän videolle, mutta tonne päin kun mä katon, niin mä oon ihan tyytyväinen. Siinä on vieläkin liikaa toki noita mäntyjä, mutta ne on niin laihoja ja tänne tiheikköön kasvaneita, että en mä uskalla niitä kaikkia ottaa. Pari 13 pitäisi ainakin kaataa, mutta olkoon nyt toistaiseksi. Katsoo sitten muutaman vuoden päästä, että mikä niistä on vielä pystyssä, että onko mitään kaadettavaa enää vai onko ne kaikki tuuli kaatanut. Joo. Sormet meinas jäätyä. En tiedä, varmaan huonot hanskat tai jotain. Sormen päät jäätyi tuossa sahatessa. Rupesi ihan niinku tuntuu, että tunto menee, vaikka täällä on 2 astetta lämmintä, niin on mulla ääreisverenkierto sitten niin finaalissa, että ei enää tapahdu mitään vai mikä on, mutta nyt ne niin tässä kun
paniikinomaisesti purista tota sahan kahvaa, niin sormet on sen verran lämmennyt, että tempasen sahan käyntiin ja sahailen toisen tankillisen ja katon sit missä asti on, että siihen väliin on varmaan piettävästi ehkä pitäis pienen evästauon ja sitten alkaisi rahtaamaan näitä tuohon tien varteen, niin sitten tietäisi mitä kello on. Se voi olla sen mittainen päivä tänään. Ja varmaan ihan hyvä, niin kyllä tämän niin vaikka noin edelliset päivät lyhyitä oli, niin kyllä sen sitten tuolla selässä tuntee, että on taas tehty jotakin, mihin ei ole oikein kroppa tottunut. Tässä on kuitenkin tää jumppa aikamoinen, että ne on tuolta tuohon pinolle saatu. No joo, se siitä. Tää on tätä. Jatketaan. No niin. Tässä sitä ollaan taas. Nyt on vuorossa semmonen kuva-arvotus, kunhan mä saan tosta hanskat vielä käteen, niin ei palellu sormi. Kuva-arvoitus. Etsin 5 virhettä. Tai no 1 riittää. Mulla hyppäs ketju pois päältä tossa. Ilmeisesti en tiedä oliko mulla noin mutterit liian löysällä vai menikö se sitten omia aikojaan vai kävikö siinä joku muu haveri, en tiedä. Karsimassa oli, että menikö, en tiedä mitä kävi. Olin mä sitä kireyttä tuossa tankatessa katteli, että piti olla ketju kuitenkin ihan kunnolla. No, hyppäs pois päältä ja ketjujarru päätti sitten hypätä tuon oman. Tää kahva hyppäsi ton salpansa tai ton vivun väärälle puolelle. Ketju otti siinä sen verran osumaan hypätessään, että sitä piti viilailla noita vetolenkkejä, ne ei mennyt tonne uraan. No se sentään onnistui. En sitten katsellut tarkemmin, laitoin sahan käyntiin, että nyt karsin tästä. Oikeastaan no en tiedä kaadanko 1 vai 2 puuta vielä, mutta sitten menen tonne tulipaikan luo kaateleen tommosia vänkyräkoivuja muutama ja sitten taas tämän päivän sahaukset siinä, mutta mä en tiedä millä opilla mä alan nyt vääntämään paikalle, etten mä säre mitään. Torksilla kiinni ja voitte vaan kuvitella, että torksikärkiä ei ole nyt mukana täällä. No täytyy nyt hetki ihmetellä, että loppuko tää nyt sitten tänäänkin kuitenkin tämmöiseen tää sahaus. Mutta ei tässä nyt näin pienestä ei masennuta. On tää hyvää hommaa silti. Täytyy nyt yrittää vaan malttaa mielensä, ettei väännä tota rikki tosta. Katellaan. Ja seuraava raportti täältä tuleekin sitten jo minuuttia myöhemmin. Koska tässä todellakin on kyse tämmöisestä aloittelijan puuhastelusta, niin ei nyt sensuroida mitään, vaan ollaan rehellisiä. Eli ensin kun laittaa ketjua ja laippaa takaisin paikalleen, niin sen voi ihan itse siinä vaiheessa pitää sen verran valoja päällä, että katsoo, että toi vipu menee oikeaan kohtaan tuossa ketjusuojuksessa. Eli vika löytyy täältä kameran takaa. Se lienee ei yllätä ketään, mutta hyvä näin. Homma jatkuu. Jaha. Nyt on päivä täys. Katsotaan oikein kelloa nyt, että saadaan niinku aikakirjoihin. Se
14.04. Se tarkoittaa suomeksi sitä, että jos 11.40 on aloittanut, niin eihän se ole kuin 2,5 tuntia. Voiko olla totta? Ei, kun 10.40. 3,5 tuntia. Suunnilleen vähän vajaa, jossa on sahan ketjua viilattu, vetolenkkejä viilailtu ja hölmöilty sen sahan kanssa. Ja nyt sit menisi toi kantomatka tai raahaamismatka jo päälle 20 metriä. No, sais sieltä tietysti, kyllä mä varmaan vielä tuun sillä, että mä kaatelen tänne päin. Tänne päin, niin on edes osa sitten vähän lähempänä. Jos yhden semmosen reissun vielä tekis, niin sit mä sanoisin, että tää riittää tälle talveen tästä kohti. Tähän tien varteen nyt jäi tämmöstä tiheämpää. Toki kuusia siinä nyt aika paljon onkin, ne saa olla. Ja mä sitä yhden kuusen kaadoin tänne tielle, mutta ei semmoista viiti nyt koko ajan tehdä. Kyllä siihen sitten joku auto osuu kun puu on poikittain tiellä. Niin olkoon vähän tiheämpi toi reuna. Täällä on tää mun toinen pino. En nyt piti edes miettiä, että onko sitä paljon vai vähän siinä, mutta kyllä mä nyt sen tiedän, että kyllä noilla ihan mukavia saunakertoja joku sen pitää ensi talvena ja koska sit niitä poltteleekaan. Tämmöstä. Kyllä tää omaan silmään näyttää nyt tää harvennettu alue jo ihan niinku oikealta talousmetsältä niinku tän on tarkoitus näyttääkin. Ja koko ajanhan se mielessä liikkuu, että mikä olisi semmonen ratkaisu, millä noita saisi tuolta. No tää nyt on pieni läntti, tän vielä tarvittaessa sisulla tekee ihan näin käsinkin, mutta tuolla olisi muuallakin kauempana tienlaidasta harvennettavaa ja se olisi mielettömän mukavaa hommaa, kun olisi vaan konsti saada ne puut sit pois sieltä. Aika kivikkoista tääkin on ja tämmöstä, että ei tässä ihan millä tahansa täällä ei liikuta. Varsinkin tuolla toisella palstalla, mikä on tulossa ensiharvennusikään tässä lähivuosina, semmonen männikkö. Sitä on siinä muutama hehtaari ja siitä on tien varteen vielä semmonen auko yli. Lyhimmilläänkin vissiin 200 metriä. Siellä ei tarvi edes haaveilla ilman jonkunlaista konetta. Mutta täytyy katsella sitä ties tutustussa johonkin paikalliseen maanviljelijään, jonka saisi vaikka traktorihommina ajamaan tai sitten ottaa sinne koneet töihin ja vöyhöttää itse sit vaikka noiden taimikoiden kanssa. Mutta on tää mukavaa hommaa. Siihen ajatukseen ehkä on hyvä lopettaa. Siitä otetaan hanskat ja työkalut ja lähdetään kotia kohti. Poikkeuksellisen mukava maanantai. Sauna päälle ja huomenna onkin sitten vuoden viimeinen päivä. Rajua pommitusta. Ja hyvää uutta vuotta. Moro!